Morjesta. Tässä olisi tämmönen juomatesti, tämmönen Koskenkorva salmiakki omena. Jotain uutuutta kuulemma alkosaa, että ajattelin maistaa Katsotaan, kuinka tässä käy. Mun mielestäni hiukan liikaa maistuu tuo omena tässä salmiakin joukossa. Että tuo ei tuo niin ei ole oikein hääviä 30% likööri onnettua, niin että sen verran prosentteja, että saa just vaimo piästyy, että et tuo, no ei vaiskaan, mutta vähän liikaa tuo omena maistuu tuossa kyljessä, että ei tuo, niin se salmiakki jää liikaa sinne, siinä sivuun, että eipä Ja muutenkin siis täytyy sanoa Koskenkorva viinasta, niin se on yksi niinku paskimpia viinoja, siis mitä viinakauppa oikeasti myy, että mä ihmettelen suunnattomasti sitä niin minkä takia vanhemmat ihmiset ostaa sitä niin kun se on niinku Alkon paskin viina. Et siellä on niin moni kertoo parempaa, esimerkiksi joku tapioviina on tuo, niin on sit jo 10 kertaa parempaa kuin Koskenkorva, mutta en tiedä, kai se on joku kuuluisa Jedi mind trick sekin, että mutta ei mitään tuo oli vähän pettymys, ei mitään koitetaan pärjää tää viikonloppu, moro.